Ja oikein mukavaa päivää kaikille tämän podcastin kuuntelijoille ja katselijoille. Tänään Scandinavian Hunks podcastissa vieraana Jani Kokki, tervetuloa. Kiitos kunniasta, että sain tulla paikalle. Mitäs herralle kuuluu nykyään? Siitä on vähän aikaa, kun ollaan sun kanssa päästy tälleen istumaan saman pöydän ääreen ja vaihtelee kuulumisia. Niin mites menee tänä päivänä? No kiitos kysymästä. Kaiken näköistä se on tapahtunut itsellään, niin kuin, kuten tiedostit, just, että terveysrintamalla vähän ollut alamäkiä, mutta sieltä ollaan taas noustu takaisin ikään kuin normiarjen pariin ja duunia painetaan vähän samalla mallilla kuin ennenkin. Teen liikunta-alalla valmennuksia ja tuossa on oma tuommoinen kamppalajityyppinen konsepti, mitä nyt kehittänyt tässä vajaan vuoden verran. Ja nyt Mauno on vielä yrittänyt houkutella mua tänne keikkojen pariin kanssa ja tosissaan näinkin hieno juttu, mitä nyt ollaan tässä ajamassa eteenpäin, niin aika niin kuin tunnelmalliset fiilikset siitä, että lähtee tällaiseen juttuun vielä mukaan niin kuin vuosien jälkeenkin, niin on kivat odotukset tulevasta keväästä. Kauas siitä muuten on, kun aikanaan päädyit ryhmään. Milloin, mikä oli vuosi ja miten sä ylipäätään päädyit tähän ryhmään silloin? Tämä on itse asiassa tämmöinen vakio kysymys, mikä kysytään jokaiselta vieraalta. 2003 vuonna, mä asuin itse Haminassa vielä silloin alkuvuonna ja itse silloin kanssa niin kuin vähän, tai oli jo niin kuin verissä vähän semmoinen, että haluaa jollakin lailla niin kuin pääntyä esiintymisalalle, onko se sitten näyttelijöitä, halusin päässä action-leffoihin tekemään toimintakohtauksia, stuntteja, että joku tommoinen niin kuin esiintymisala oli niin kuin kovassa vietissä tuolla takaraivossa jo niin kuin nuoresta pojasta lähtien ja sitten mä kävin Tampereella semmoisen Voijomaan opistolla tämmöisen elokuvanäyttelijää opiston, niin kun kävin semmoisen yhden lukukauden suorittamassa siellä ja siellä paljon tehtiin kameran eessä niin kun monologeja ja dialogeja ja sitten tehtiin semmoinen yksi lyhyt elokuvakin siellä ja siellä oli ihan niin kun näyttelijäkoulusta tuttuja opettajia, ketkä niin kun opettivat kameran eessä käyttäytymistä ja tekemistä ja sitten tosissaan tehtiin se lyhyt elokuva kanssa siellä niin kun kurssin loppupuolella. Ja siellä ikään kuin sai vähän semmoisen vahvistuksen vielä itselle, että haluaisi niin kun jatkaa niin kun esiintymisalan tavoitteiden saavuttamista ja puskemista eteenpäin. Ja sitten siinä oli kaiken maailman niin kun virityksiä poikabändeistä ennen kuin tähän Hankseihin pääsi kanssa, mutta siihen ei ihan riittänyt laulutaidot sitten, niin vaikka sekin on hauska juttu, että kuitenkin meidän bändi pääsi tekemään ihan musiikkia studion asti ja oltiin esiintymässä yökerhoissa, vaikka laulutaidot oli mitä oli, mutta ja silloin hauska tarina tulee mieleen kanssa siitä, niin kun ennen kuin mä päädyin Hankseihin, niin Maunon itse asiassa piti toimia meidän bändin niin kun biisien koreografina. Oltiin vielä niin kun yhteydessä Maunon. Mä oon ollut Maunon kanssa yhteydessä niin kun joku 2001-2002 vuonna, että Maunon olisi pitänyt niin kun toimia meidän poikabändin koreografina. Ja tätä lähdettiin kanssa jo kehittämään eteenpäin, mutta sitten meillä se bänditouhu vähän niin kun jäi kanssa siinä. Varmaankin sen takia, että ei vaan saatu biisejä tarpeeksi purkkiin, koska ei vaan rahkeet riittänyt siellä studiossa kiekumiseen. Mutta hauskaa oli. Mutta siitä se pikkuhiljaa sitten itsellään niin kypsy ajatus, että hei, et pitäisikö mun sitten kokeilla heidän ryhmää. Ja mä näin jossakin lehdessä sitten artikkelin, että Scandinavian Hunks. Se oli vielä Suomen Chippendales siihen aikaan, mutta se oli just niin kuin muuttamassa Hunkseiksi ja ne etsi uusia kundeja siihen ryhmään. Ja sitten mulla tuli just mieleen, että hei, että tuossa nyt ei välttämättä just tarvitse sillä laulutaidolla, että toi olisi esiintymisalan töitä, että kiinnostaisi tommoinen homma. Ja siitä mä sitten laitoin sen hakemukset menemään ja siitä on tosissaan nyt sitten jo 17 vuotta vai 18, 2003 vuodesta, niin on siinä aikaa vierähtänyt. Mä olin silloin vähän yli parikymppinen, niin nyt siitä on vähän kasvettu tähän päivään asti. Tollainen tarina. Joo, ja historiahan kertoo sen, että teit tosiaan pitkän uran Hankseissa ja niin kuin semmoisen aktiivisen pitkän uran, joka sitten lopulta johti ihan tuonne Yhdysvaltoihin asti toiselle mantereelle. Päädyit siellä sitten Chippendales-ryhmään, niin kertoisitko tästä hieman lisää? Uskoisin, että meidän kuuntelijoita kiinnostaa tämä aihe myös erittäin paljon, vaikka suoranaisesti liity Hankseihin, mutta liittyy tähän sun tarinaan. Joo, siitä ei just välttämättä edes niin kuin hirveän monet oikein niin kuin edes tiedäkään. Siihen aikaan, mitä kans itse siellä oli, niin ei ollut tämmöistä someaikaa oikein niin kuin esillä vielä. Ei koko ajan niin kuin postitettu tekemisiä ynnä muita. Et se on ehkä just jäänyt siihen aikaan, että
ei tehty tota vielä niin aktiivisena, niin et siinä monelle tullut just yllätyksenä, kun on sitten maininnut tästä asiasta. Mut se on tota tosissaan silloin 2009 vuonna, niin tota, Hanks-ryhmästä kollega Sami Eskeliin, niin tota, silloin me oltiin jo puhuttu pidempään, että haluttaisiin lähteä niin kun Jenkkilään koittamaan vähän niin kun rahkeita niin sanotusti, että saataisiko me jotakin siellä aikaiseksi. Että Samilla oli vähän omia haaveita siellä ja mulla oli vähän omia haaveita, että pääsisimme jonnekin leffajuttuihin just toteuttamaan niitä pikkupoikana asetettuja tavoitteita itselleen. Ja sitten se ajatus oli kypsynyt jo niin kun pidemmän aikaa siinä. Ja sitten tosissaan silloin 2009 vuonna niin Samin kanssa kimpassa päätettiin, että tota, nyt kun vuosi tulee loppuun, niin laitetaan, pelataan asiat täällä päädyssä siihen malliin, että voidaan pakata reput ja hyppää Jenkkilän koneeseen ja mennä sinne sitten niin kuin yrittämään ainakin niin kuin saada asioita aikaiseksi. Ja tosissaan sitten ilman semmoista suurempaa sotasuunnitelmaa päädyttiin sinne Losiin sitten Samin kanssa ja tota, siellä käytiin pikkuhiljaa päivästä toiseen niin kuin tutustumaan uusiin ihmisiin ja luomaan kontakteja ja suhteita, niin kuin, että jos joku asia veisi meitä aina johonkin eteenpäin ja pikkuhiljaa sitten niin kuin aina yksi asia johti toiseen ja jonkun kontaktin kautta taas pääsi eteenpäin jutuissaan ja sitten tosissaan päädyttiin aluksi semmoiseen, sen nimi oli Men of Playgirl-tanssiryhmä, mikä vastaavallainen ryhmä, mikä tota, mekin täällä puuhattu, niin tota, me laitettiin Samin kanssa vaan hakemukset just netistä lähti ja pien kertomus itsestään ja tota, sieltä vastasi heidän tuottaja aika nopeastikin sitten, että hei, että tulkaas käymään tässä castingissa, että me haastatellaan teidät ja katsotaan minkälaiset olette livenä ja sitten mentiin tapaamaan ja sitten tota, näin nopeasti sitten päästiin ikään kuin siihen ryhmään mukaan ja sittenhän meidät lennätettiin heti tota, Memphisiin ja sieltä meidät tultiin hakemaan keikkapakulla ja sitten yhtäkkiä me huomattiin, että me ollaan jo niin kuin kiertämässä niin kuin Jenkkilän Hanks-ryhmässä niin kuin tekemässä noinkin nopeasti juttuja sit, niin mut se oli ihan uskomaton. Joo, se oli jotain elokuvaa. Joo, niin toi tarina, että joo, ei sitä niin kuin heti kans hiffannut itsekään, tota, että asiat menikin noin nopeasti sitten niin kuin tohon hommaan, mut sitten se oli just sellainen, että me oltiin koko ajan esiinnyttiin niin kuin ympäri keskilänttä ja idässä ja lännessä kierrettiin tosi paljon, autolla reissattiin ja oli niin kuin yökerhopaikkaa, oli kaiken maailman salunoit ja kaikkea siltä väliltä, missä niin kuin siellä esitettiin. Ei toki mitään jäähallivenjyitä tai mitään tuommoisia isoja areenoita, mutta niin kuin perus sellaista keikkaduunia tehtiin pitkän aikaa siinä, mutta sitten se alkoi meitä vähän silleen kypsyttää, että et tota, jatkuva niinku tien päällä olo siinä aluksi. Ja sitten me just mietittiin, että tota, et mistä me saataisiin joku semmoinen paikka, että me pystyttäisiin olemaan vähän niinku samassa kaupungissa ja sieltä niinku sit hoitaa sitä käytännön arkea. Ja sitten meillä oli tullut suhteet sitten taas jo, niinku, me tehtiin silloin 2009 vuonna just sen Thunder from Down Under-ryhmän kanssa, tehtiin yhteistyötä täällä, niin tunnettiin niitä kundeja, jotka asuivat Vegasissa, niin he sitten taas niinku linkitti meidät näiden Chippendales-ryhmän kanssa niinku yhteen. Ja siitä lähti sitten taas tämä niinku Chippendales-polku. Tota, tässä nyt riittäisi kyllä niinku pitkäksi aikaa tarinoita toisista asioista, mennään toiseen, mutta lyhykäisyydessä just se, että et sitten taas oltiin yhteydessä siihen Chippendalesin tuottajaan, ja se oli myös heti innostunut, ja lennettiin Vegasiin niiden teatterille, mentiin siihen niinku semmoiseen haastattelutilaisuuteen. Sitten ne piti meitä ihan terävinä kundeina ja järki-ihmisinä, ja pyysivät seuraavan päivänä niinku sinne niiden treenitilaan ja sitten niiden koreografi, semmoinen kuin John Cook, kuka on toiminut myöskin Michael Jacksonin taustatanssijana sekä sitten Ensynkin taustatanssijana, niin se toimii heidän niin kuin sen Vegasin päädyn koreografina, niin se sitten testasi meitä sille, että se opetti meille joku puoli tuntia heidän niin kuin rutiinia, että niin kuin peilisalissa treenattiin puolisen tuntia, se treenautti yhtä biisiä meille, katsoi, että miten me sitä napataan. Ja sen puolen tunnin jälkeen se vei meidät sitten sinne niin kuin heidän esiintymissaliin sinne teatterille ja se pyysi sinne yleisöä, heidän tuottajaa ja pyysi niin kuin jotakin siitä ryhmästä niin kuin yleisöksi sinne koeyleisöksi. Ja sitten halusi nähdä, että miten me nyt tämän paineen alla sitten selviydytään tämän puolen tunnin perehdytyksen jälkeen. Ja oli se jännittävä hetki tavallaan, että sulla on noinkin isosta asiasta vähän kyse siinä, että munaaksä sen nyt siinä niin kuin heidän eessä, menet sä ihan jäihin siinä vai miten sä siitä selviät. Niin tota, sitten ne laittoi musiikin soimaan ja meidän piti yksitellen Samin kanssa käydä niin kun esiintymässä sen verran, mitä me muistettiin siitä niin kun puolen tunnin koutsaamisesta. Kuulostaa aika pelottavalta. Joo,
Niin, mutta no, mitä se meni sitten lopulta? Mutta joo, sit kyllä siinä jotain virheitä toki sattui ja jännitti, mutta kai ne näki siinä sitten molemmissa sen verran jotakin hyvää, että halusivat meidät sitten siihen ryhmään ottaa mukaan. Ja se oli sinänsä niin kun heilläkin semmoinen ensimmäinen kerta, kun ne palkkaa taas niin kun jenkkien ulkopuolelta ketään siihen ryhmään, että ei nekään aikaisemmin ollut tolleen toimineet. Että se oli kyllä niin kun ihme juttu niin kun heidänkin puolelta, että ne sitten otti niin kun kaksi jotakin Suomi-veijaria siihen ryhmään mukaan, niin ei ole muuta kuin pelkkää hyvää vaan muistoissa. Itse nostan hattua tosi paljon niin kuin tuolle asenteelle, mikä teillä on ollut. Et mun mielestä se on hienoa, kun ihmiset uskaltaa heittäytyä niin kuin elämässä tietynlaisiin tilanteisiin, ja sitten yksi asia voikin johtaa toiseen, ja sitten sä et oho, tässä kävikin näin. Niin mä arvostan tosi paljon sitä asennetta, että uskaltaa. Mä käytän myös usein termiä, että uskaltaa tehdä täyskäännöksiä elämässä. Kyllä. Se on tosi makeeta. Ja sitten kun kuuntelee näitä juttuja, mitä niistä sitten seuraa, niin ne on makeita tarinoita. Just niitä näin. On kiva kuunnella. Mites, mennään takaisin vähän tuohon Hanks-puolelle, niin kerropas joku tämmöinen ikimuistoinen keikkamuisto. Tämä on myös tämmöinen vakiokysymys, mitä tykkään kysellä kaikilta vierailta. Että yksi semmoinen mieleenpainuva, niin kuin tavalla tai toisella, että voisi olla joku tosi hirveäkin keikka muista tai joku, mistä jäi tosi hyvä fiilis, mutta joku niin. Semmoinen, mikä on jäänyt kuitenkin mieleen. Että mieleen. Varmaan nyt niin kuin tälleen päällimmäisenä, ensimmäisenä tulee ehkä mieleen just niin kuin tosissaan se 2009 vuonna oleva niin kuin, ehkä niin kuin isoin juttu, missä itse oli just ollut mukana niin kuin ryhmän oloaikana just se, missä oli tämä Thunder from Down Under-ryhmä lennätetty meidänkään kiertämään tänne, ja sitä showta teatterikiertua, että oltiin treenattu useita kuukausia täällä valmiiksi tiiviillä ryhmällä, aamusta iltaa koreografia, treenejä, ja sitten tiedettiin se, että sieltä Jenkeistä tulee jenkkiryhmä, tai australialainen ryhmä, mutta esiintyvät Jenkeissä, että sieltä tulee maailman ykkösryhmät keikkailemaan meidän kanssa, ja hirveät odotukset siinä koko kiertueesta, ja jännittynyt tunnelma siitä. Ja pitkään tehnyt töitä sen valmistelun eteen, ja sitten tosissaan, kun se konkretisoitui lopulta siihen, että ollaan paikan päällä ensimmäisessä keikkapisteessä, ja sitten tiedettiin, että se kiertue dokumentoidaan, tehdään lyhyt elokuva tai niin dokumentti siitä, niin siinä oli hirveä lataus ollut just tavallaan siihen koko happeningiin ja kaikkeen, mitä sen ympärillä sitten oli, ja sitten just vähän niin kuin ajatuksella se, että se jenkkiryhmän kautta mahdollisuus meilläkin olisi vielä päässä sit ryhmän kanssa esiintymään Yhdysvaltoihin, niin siinä oli hirveä lataus siihen hommaan just, ja sitten just kun se konkretisoitui siihen, että ollaan lavan takana ja alkaa alkuintro soimaan siellä, ja niin tavallaan se niin kuin mikä siitä niin kuin sävärit itselleen tuli siinä just kun nousaa portaita sinne lavalle ensimmäiseen keikkaan, ja se oli Kuopion oliko se Musiikkikeskus ilmeisesti, missä me esityttiin, isompi teatteri Kuopiossa, niin, ja täysin niin kuin loppuun myyty yleisö paikalla, ja niin se lähimmäisenä niin kuin ehkä niin kuin tulee yksittäisenä tällaisena niin kuin isona juttuna niin kuin mieleen, mutta toki sitten paljon kaikki likkojen lenkkejä, missä on ollut myös valtavia yleisömääriä, missä esiinnytty 10 000 naista on ollut siellä huutamassa meille, ja sitten tosi upeita keikkamuistoja, oltiin monena vuonna just, säkin varmaan taisit käydä siellä Sloveniassa Casino Perlassa naisten en päivänä. En ollut valitettavasti silloin, okay. Mutta siis joo. Olin kyllä silloin ryhmässä mukana, että muistan joo. Kyllä tämän niin kuin keissin. Joo. Ja hyvältä kyllä näytti, mitä itsekin katsoi videolta, että siellä oli kyllä kova meininki. Joo, että siellä oli just kans niin kuin, just se naisten päivä, niin sieltä tullut sit Italiasta niin kuin yleisöä paljon paikalle, ja sitä Sloveniasta ja mahdollisesti vielä joku Itävaltakin, että niin kun se on siellä rajalla, niin siellä on ollut kans niin kuin ihan hullaantunutta se yleisön niin kuin, ja se energia, mikä siellä on ollut, niin noin lähinnä niin kuin tulee noista niin kuin mieleen hyvinä muistoina just, joo. Tuli tuosta energiasta mieleen, että sähän aikanaan toit tämmöset, niin kuin, tai mun mielestä asia on näin, että toit tämmöiset kierrepotkut ja muut Bruce Lee-tyyliset niin kuin semi-agrobaattisetkin temput mukaan tähän Hank Showhun, niin miten sä opit ne? Kävit sä treenaa ihan jotain eri kamppailulajeja vai opettelitko kotona esimerkiksi näitä kaikkia temppuja, mitä sä vielä tänä päivänäkin osaat tehdä, ja ehkä niitä tullaan tänä vuonna näkemäänkin. Toivottavasti. Tullaanko näkemään? Toivottavasti, mutta joo, siis itsellä ihan pienestä lähtien just kyllä treenannut itsepuolustuslajeja, ja 9-vuotiaana aloitin
ainoa karatetyylisuunta, mikä Haminasta löytyi, oli Shukokai karate silloin, ja siellä sitten rupesin käymään, ja sitten mä joidenkin vuosien jälkeen kuulin, että Kotkassa olisi taekwondo-treenejä, niin sitten mä iskäni pakotin, mut sinne alkaa kiikuttamaan, että se kiinnosti vähän vitoinkin vielä enemmän lajina, että siinä oli vielä mahtavampia potkuja, ja vielä niin kuin lajina vähän semmoinen niin kuin itselle ehkä niin kuin, silloin niin kuin koki sen vähän kovempana juttuna, mutta iskä sitten rupesi kiikuttaa siellä taekwondo-treeneissä useamman vuoden ennen kuin sai itse ajokortin ja sitten rupesi omineen käymään siellä. Ja sitten tuli käytyä Kouvolassa, sitten alkoi innostua vähän niin kuin potkunyrkkeilyä, sitten kävi vähän niin kuin molemmissa. Kouvolassa oli vähän potkunyrkkeilytreeneissä ja sitten taas Kotkassa taekwondoa. Sitten vielä Kotkaan rantautui myös joku vuosi ennen kuin mä muutin tänne Helsinkiin, niin tuli Helsingistä coachit toi sinne tuommoisen Choi Lee Foot kung fu -tyylin. Niin sitten totta kai mä innostuin kanssa vanhana kung fu -leffa -fanina niin kuin siitä lajista kanssa, ja sitten se siellä pyöri muutaman vuoden, niin kun se oli vähän hankala, kun valmentajat tuli Helsingistä saakka sinne aina, ja se jokseenkin vähän ehkä kuihtui sitten muutaman vuoden jälkeen se toiminta siinä kasaan, mutta se pari vuotta tuli sitäkin siinä sitten niin kuin muun lajin ohella treenattua. Ja sitten kun mä asustelin vähän noiden mallintöiden perässä Kap-kaupungissa Etelä-Afrikassa, niin siellä mä treenasin sitten ihan niin kuin perusnyrkkeily, ihan nyrkkeilyseuran, Kap-kaupungin nyrkkeilyseuran treeneissä kävin siellä sitten sen oloajan, mitä on. Että kyllä siinä on muutakin kuin pelkästään sitten leffojen perusteelta itse opeteltua, joo. Joo, kuulostaa ja, kyllä, että on niin kuin käytetty aikaa tuohon hommaan. Joo, ja toivon mukaan nyt vielä keväällä ja tulevaisuudessa taitoja on tallella, niin pystytään niin, keikolla heittämään vielä. Monia meidän kuulijoita ja faneja kiinnostaakin just tämä kysymys, että tullaanko sut tänä vuonna tosiaan näkemään pitkästä aikaa siellä lavalla. Ja jos tuut, niin tullaanko näkee spagaatteja, kierrepotkuja ja mitä kaikkea tähän sun repertuariin sisältyykään. Uskallatko kertoa tässä vaiheessa? Joo, siis kyllä tässä on sovittu jo, että muutama keikka heitetään tässä ja katsotaan sitten syksyä vähän sen jälkeen sitten, että tehdään nämä muutamat niin kuin nyt tässä hyvällä latauksella ja energialla, ja toivon mukaan sitten syksyllä kanssa vielä niin kuin jatketaan hommaa ilman muuta, jos vaan niin kuin saan aikataulutettua järkevästi, mutta eiköhän ne spagaatit vielä lähde, ettei muuta kuin haarakiiloja vaan sinne suorien housuihin rakentamaan, ettei repee housut. Oho, itsekin unelmoinut aina välillä, että jonain päivänä taipuisi spagaattiin, mutta kyllä saa vielä jonkin verran harjoitella tuota liikkuvuutta. Mutta se olisi kyllä törkeän siistiä, että mitä on nähnyt sustakin just kuvia, kun sä oot spagaatissa. Jotenkin se on tosi mun mielestä atleettisen näköistä ja siistiä. Se on hyvän näköistä. Kiitos. Ennen kaikkea. Ja mites tuommoiset ystävyyssuhteet Hanks-ryhmästä, että kun säkin oot tuossa vuosien varrella ollut pitkään mukana, niin onko sulla tullut tämän ryhmän kautta niin semmoisia hyviä ystäviä elämään sitten niin tämän työn ulkopuolellekin, että on tullut vietettyä aikaa ja näin poispäin? Joo, kyllä se itsekin tavallaan silloin, kun muutti Helsinkiin 2003 vuonna ja tuli tähän ryhmään, niin ei ollut oikein niin kuin ihan yksi, kaksi ehkä niin kuin ystäviä täältä Helsingistä, ettei tuntenut oikein juurikaan ketään täällä. Ja sitten just ryhmän kanssa, kun tiivisti alkoi olemaan yhdessä, niin totta kai siitä niin kuin alkoi muodostumaan sit niin kuin tosi läheinen piiri, niin kuin säkin tiedät, kun olette jo monta vuotta pyörineet yhdessä. Joo. Niin sitten kun sä vietät aikaa niin kuin 24/7 koko ajan kundien kanssa, ollaan autossa ja käydään treenaamassa showta ja käydään salilla ja ollaan koko ajan tiivisti yhdessä, niin kyllä siinä väkisinkin niin kuin muodostuu sitten niin kuin tosi vahva kaveriporukka ja side, semmoinen veljesryhmä, mitä niin kuin tänäkin päivänä niin että vaikka ei niin aktiivisesti jokaisen kanssa välttämättä olisikaan koko ajan tekemisessä, niin silti aina niin kuin on se vahva side, että jos ei jotain ole nähnyt pitkään aikaa, niin aina kuitenkin heti nappaa kiinni, että hei, onpas kiva nähdä, tuntuu, että olisi vasta eilen nähnyt. Kyllä, että, mä oon ihan samaa tuossa. Se on valtava voima just tässä meidän ryhmässä, niin kuin, mitä ei, niin kuin moni, tai just niin kuin, se on, tuntuu vaan tosi hyvältä just se, että on tuommoinen vahva side suuri, niin kuin kaikkien kundien kanssa, ketä tässä on, ja just se, että niin kun itse kun lähti tähän kanssa, niin tämän kauttahan mä niin kun tavallaan sain just sen niin kun laajan ystäväpiirin täällä niin kun ilman tätä ryhmää, niin olisi aika hankalampaa ollut täällä niin kun kaiken muunkin tekeminen täällä Helsingissä, että valtavat kontaktit koko ryhmällä on, niin on kyllä kiitollinen ryhmälle, että pääsi silloin aikanaan mukaan tähän touhuun. Kyllä, tässä Hankseen ohellahan sä oot tehnyt jo monta vuotta personal trainer-hommia,
Onko ymmärtänyt oikein? Kyllä. Joo, tämmöinen käsitys mulla on. Ja sitten tänä päivänä sä oot mukana tämmöisessä konseptissa nimeltä 12 Rounds. Niin kertoisitko siitä vähän, että mikä tämä konsepti on ja mitä homma pitää sisällään? Joo, se lähti idea vähän silleen, just kun mä asustelin hetken aikaa siellä Kapkaupungissa, Etelä-Afrikassa, niin mä kävin siellä semmoisessa Sweat 1000-tyyppisessä treenissä. Et siinä oli vähän niin kuin yhdistettynä kuntopiiriin niin kuin makeasti tuotettu, että oli niin kuin välillä DJ soitti livenä siellä musiikkia ja vähän yökerhon valossa tehtiin kuntopiiriä ja siinä oli hyppynaruja, vähän varjonyrkkeilyä ja tehty tuommoinen tosi tuotettu konsepti ton puitteissa, niin kun, että kuntopiiristä oli tuotettu tuommoinen makea juttu, niin siitä mulla tuli vähän semmoinen idea, että vitsi, että olisi kiva itsekin niin kun Suomeen tämän tyyppinen homma polkasta käyntiin, mutta just sillä niin kun kamppailulaji-aspektilla, että siellä olisi niin kun mukana sitten sen tyyppisiä juttuja, mitä itse on tykännyt pienestä asti tehdä, että olisi just niin kun lyöntejä mukana, olisi potkuja ja niiden yhdistelmiä niin kun tehty tämmöiseksi samanlaiseksi tuotteeksi. Niin siitä se ajatus lähti jo tosissaan liikkeelle, ja siitä on jo melkein 10 vuotta, mutta tosissaan nyt vasta niin kun viime syksynä sen sai sit niin kun mahdollistettua, että kaikki palaset sit loksatti kohdalle ja pääsi oikeasti niin kun aloittamaan sen toiminnan täältä. Et niin kun nyt on vasta 1,5 vuotta tässä tehty, niin siisti fiilis, että nyt se ajatus on tullut toteen käytännössä, mitä silloin 10 vuotta sitten kanssa jo mietti. Jos pitäisi nyt äkkiseltään sanoa vaikka jollekin kuuntelijalle tai katselijalle, että miksi kannattaa tulla 12 rounds tämmöiseen treeniin mukaan, niin mitä sieltä saa? No sieltä saa se, että se on myöskin, niin kun sä poltat tunnin aikana tosi paljon kaloreita, mutta myöskin se on äärimmäisen hauskaa, ja se, että sä opit ikään kuin sen hauskuuden kautta, voit myös oppia puolustamaan itse. Et siinä tulee just myöskin se niin kun potkunyrkkeilyn oppimat liikkeet, niin ei se haittaa ikinä, jos ihminen osaa itseään vähän niin kun myöskin puolustaa. Ja just nimenomaan, että se on ryhmätreeni, että siellä on tukea ympärillä ja hirveä energia siinä niin kun ryhmän tuomassa niin kun energiassa siihen tunnille. Et hauskaa ja tehokasta ja opit myös puolustaa itseä. Et ehkä nämä niin kun kiteyttää sen, että minkä takia kannattaisi tulla. Kyllä. Mites sun oma valmistautuminen, jos mietitään nyt tätä vaikka tulevaa Hank-showta laivalla, niin millä tavalla Jani Kokki valmistautuu tänä vuonna näihin tuleviin keikkoihin? Minkälaista reeniä sä itse teet? No, mä itse kanssa olen just semmoinen liikunta-addikti kanssa, että melkein niin kuin joka päivä täytyy jotakin itselleen tehdä. Et mä en oikein voi olla silleen, että menee monta päivää, ettei mitään tee itselleen. Sitä alkaa niin kun, tuntuu kaikki eläminen huomattavasti niin kun raskaammalta ja tuntuu, että valmennuksissakaan ei ajatus kulje, jos jää jostain syystä itsellään niin kun treenit tekemättä. Niin mä vuodesta toiseen aina vähän treenannut just samantyyppisesti. On niin kun noita kamppailujuttuja mukana, missä tulee paljon aerobista liikettä, on venyvyyttä, liikkuvuutta, niin kun parantavia treenejä sekä myös sit sali kanssa kulkee toki mukana. Et näiden yhdistelmä on niin kun itsellä jo vuosia ollut lähellä itseäni. En mä usko, että siinä tarvii sen erilaisempia valmisteluja tänäkään kertana tehdä, että jatketaan hyväksi havaitsemalla tavalla. Kyllä. No. Tähän loppuun vielä, niin tosiaan 12.4. on Helsingistä laiva ja 2.5. Turusta on laiva lähtee. Niin kerro niille ihmisille, jotka ei ole vielä tehnyt päätöstä, että kannattaako sinne tulla, niin kerro, miksi sun mielestä kannattaa ehdottomasti tulla mukaan näille laivoille, joko molemmille tai sitten jommalle kummalle? No, ehdottomasti molemmille, koska tämähän nyt on ihan ainutlaatuinen juttu, mitä me nyt ollaan tässä tekemässä. Et, omalta osaltaan ja Eskoa ja vanhempia kundeja, ketä mukana kanssa vähän aikaa ei ollut esiintymässä, niin tämähän on nyt ihan uniikkia just, että yhdistetään nuoret ja vanhat ja kaikki siltä väliltä voimamme ja tuodaan se energia, mikä meillä kaikilla on ja se esiintymishalu ja se esiintymiskokemus ja karisma, kaikki tuodaan samaan aikaan lavalle, niin ihan varmasti tulee olemaan huikea ilta, niin kuin mitä ei niin kuin ennen olla koettu eikä nähty, et ei muuta kuin kaikki ihmeessä vaan paikalle. Kyllä, olen täysin samaa mieltä. Hei Jani Kokki, oikein paljon kiitoksia, että pääsit tulemaan. Jes, kiitos paljon. Ja podcastin kuuntelijat, nähdään seuraavalla kerralla.